se ollutkaan sitä, vaan se oli pöllön siivousrätti, joka lentäen ikkunasta lähti, kun pöllön siivosi ja huiski itsellensä tuiski, että nyt saa siivous loppua, eihän tässä ole mitään hoppua, piti jatkaa matkaa mukavaa. Tässä taas Titinalle panssi. Likainen pyjama päälle. No niin, tanssi. Kimi, tanssi, tanssi. Miten tanssi? Ei se ollutkaan sitä, vaan se oli naapurin tilan nalle, joka vikelsi pensaan alle. Kimi, tanssi. Silloin sen alle muisti, että kuljetan varovasti. Kattila tassilla kotiin asti. No niin, se loppu.